yli 50 vuotta kankaan päässä asuneen heinoniemisen Niemisen tuntevat kaikki tai ainakin suurin osa kankaan pääläisistä. Sen verran aktiivisesti mies on mukana useammankin eri yhdistyksen toiminnassa. Mies on harrastanut kuorolaulua 73 vuotta ja osaa soittaa sahaa. Ei siis ihme, että mies on jäänyt mieleen. Heino Nieminen palkittiin eilen keskiviikkona Kankaanpään pitkäplakkarina 2017. Kankaanpää-seuran jakamakunnia kansalaisen tunnustus on jaettu vuodesta 1985 lähtien. Kunnianosoitus sai niemisen hämilleen, en oikein tarkkaan edes vielä tiedä, mitä se tarkalleen ottaen tarkoittaa. Totta kai tämmöinen tunnustus tuntuu mahtavalta. Mielessäni ei ole edes käynyt, että tämmöisen voisin joskus saada. Juuret Tampereella Heinon nieminen muutti kankaanpäähän vuonna 1961 Tampereelta. Hän on syntynyt Aurassa, hän teki elämäntyönsä kenkäteollisuuden parissa, mikä luonnollisesti puolsi tunnustuksen saamista. Tunnettiin hän Kankaanpää aikoinaan kenkäkaupunkina. Hän toimi aikoinaan aktiivisesti myös Kankaanpään käsi- ja pienteollisuusyhdistyksessä, yhdistys ajoi tuolloin yrittäjien asiaa. Eräs 1970-luvulla perustettu edelleen toiminnassa oleva kenkätehdas syntyi yhdistyksen myötävaikutuksesta. Vaimo on antanut luvan harrastaa ja olla poissa kotoa. Eläkkeelle jäädessään niemiseltä kysyttiin, mitä hän harrastaa. Eläkkeelle jääminen oli kuulemma niin iso elämänmuutos, että pelkkä kuorolaulun harrastaminen ei riittäisi pitämään mieltä aktiivisena. Sen jälkeen olenkin ollut aktiivisesti mukana monenlaisessa toiminnassa. Onneksi vaimoni Pirkko on antanut luvan harrastaa ja olla poissa kotoa. Tällä hetkellä niemisen pitävät kiireisenä muun muassa kankaanpään mieskuoro, veteraanikuoro, korsutepinan esiintymiset, kankaanpään sotaveteraanien ja Pohjois-Satakunnan sotilaspoikakillan toiminta. Aktiiviseen elämäänsä mies on tällä hetkellä tyytyväinen, mennään päivä kerrallaan. Tärkeintä on, että olen saanut olla terveenä. Kun on nähnyt monenlaisia aikoja, voin sanoa, että meillä on täällä kankaanpäässä asiat hyvin. Keskitytään oikeiden asioiden hoitamiseen, niin asiat ovat hyvin jatkossakin. Heinon Niemisen perheeseen kuuluvat pirkkovaimon lisäksi neljä lasta yhdeksästä lapsen lasta ja kymmenkunta lapsen lapsen lasta.